Tuomas, tukevakoneita.com, yrittäjä ja vähän tähän omistajanvaihdosaiheeseen nyt käydään läpi. Mitenkä sä päädyit omistajanvaihdoksen kautta yrittäjäksi? No se oli aika pitkä prosessi sillä tavalla, että sehän alkasi jo 2007-2008 ja 2012 mä olen sitten yrittäjäksi siirtynyt, eli siinä meni 4,5-5 vuotta sitten asiaa tutkies ja pohties ja kerkisin sen 5 vuoden aikana käydä 15 eri yritystä läpi ostoaikeissa, joista tämä oli sitten se 15, missä sitten niin kuin natsasi kaikki ne palikat kohdalleen, mitä oli siinä vuosien varrella niin kuin alkanut konkretisoitua, että tämän tyyppinen se business pitäisi olla, että mulla on siihen jotakin annettavaa. Eli aika pitkä prosessi oli kuitenkin sitten kyseessä. Saiko sä apua siihen prosessiin omistajanvaihdokseen? Mä sain käytännössä niin kuin lähtölaukauksen yhdeltä kaverilta, joka oli siirtynyt ostamalla yrittäjäksi silloin heti, kun Tampereelta yliopistosta valmistuttiin. Ja se Mikael silloin asian otti esiin ja se oli mulle niin kuin ensimmäinen sellainen konkreettinen steppi siihen, että ostamalla tai niin kuin yritystoiminnan voi ostaa ihan tavallinenkin ihminen. Että se ei välttämättä tarkoita niin kuin korporaatiotason juttuja, vaan että se on niin kuin mahdollista myös PK-segmentissä. Ja silloin mä rupesin sitä niin kuin tutkimaan sitä asiaa, mutta käytännössä tein sitä, olin varsin tyytyväinen ja onnellinen niissä tehtävissä, mitä paperiteollisuus tarjosi niin kuin sillä hetkellä. Niin, tein sitä käytännössä niin kuin iltahommana ja sellaisena niin kuin harrastuksena ja pitkän tähtäimen tavoitteena, että tämä olisi niin kuin se juttu kyllä. Ja mä olin yritystoimintaa miettinyt jo tosi kauan, mutta sitten kun insinööriksi kouluttautui, niin mun mielestä jotenkin koulukin ohjasi siihen suuntaan, että paine oli niin kuin siinä, että pitää keksiä joku perämoottori, mikä patentoidaan ja siitä tulee se liiketoiminta, mutta se ei ikinä ollut niin kuin mun juttu, enkä kokenut sitä omakseni, enkä ole sen tyyppinen pellepeloton insinööri ollutkaan. Se on enemmän ollut niin kuin liiketoiminnalliset asiat, mitkä on sitten kiinnostanut. Niin mä tein sitä niin kuin hyvin omatoimisesti siinä. Et toki sitten siinä vaiheessa, kun alkaisi niin kuin selvitä ja niin kuin löytyi sellainen oikea yritys, että tämä on se juttu, että tähän pitää päästä niin kuin käsiksi. Että tästä täytyy niin kuin kaikki ne kulmakivet, mitä mulla oli niin kuin tullut, sellaisia perustavaa laatua olevia juttuja, että tämä pitää saada niin kuin onnistuun. Niin silloin mä olin PwC:hen yhteydessä ja sain sieltä sitten erittäin hyvän tilintarkastajan siihen niin kuin kaverikseni sitten auttamaan sitä. Ja toki Suomen yrittäjät oli silloin niin kuin alkuvaiheessa sitten auttamassa siinä, että okei, että mistä voi kysyä ja minkälaisia niin kuin kontakteja heillä olisi siellä niin auttamassa liikkeelle sen jutun kanssa. Miltä se tuntui hypätä niin kuin liikkeellä olevaan junan kerran? Se tuntui mun mielestä hyvältä ja mä tein siinä hyvinkin niin kuin perustavaa laatua olevan riskianalyysin sen suhteen, että lähteekö niin kuin perinteisesti ihan autotallista liikkeelle ja hyppää niin kuin siihen käytännössä ilman liikevaihtoa ja sitä pyörivää moottoria vai ottaako niin kuin toisaalta vähän isomman riskin eri mittapuussa ja löytää sellaisen kärry, joka on jo käynnissä, missä mä näen, että siellä on niin kuin mahdollisuus painaa kaasua vielä huomattavasti enemmänkin. Ja rahallisesti se olisi ollut pienempi riski lähteä sieltä autotallista, mutta sitten taas toisaalta sen liiketoiminnan näkökulmasta, että vaikka rahaa piti saada juostua kasaan enemmän, niin riski oli mun mielestä pienempi hypätä valmiiksi pyörivään bisnekseen, kun oli selvä liiketoimintasuunnitelma, että millä sitä juttua kehitetään uusista, eikä vaan istuta sinne niin kuin apukuskin penkille odottamaan, että kaikki jatkuisi niin kuin ne on tähänkin asti mennyt. No mikä on ollut sitten ehkä parasta siinä, että on lähtenyt yrittäjäksi nimenomaan tämän omistajanvaihdoksen kautta? Kyllä siinä niin kuin mun lähtökohdista parasta oli se, että oli niin kuin valmis pyörä pyörimässä ja henkilökuntaa ja päästiin niin kuin heti sellaiseen niin kuin kasvu- ja kehitysvauhtiin niin, että meillä oli pyörivää kassavirtaa koko ajan. Ja jos sitten olisi joku nuori, joka haluaa yrittäjäksi, niin minkä takia sä ehkä hänelle suosittelisit, että lähtisi omistajanvaihdoksen kautta yrittäjäksi, eikä yrittäisi perustaa sitten itse alusta asti? Joo, kyllä se, mä koen, että se on niin kuin varmempi tapa lähteä, kunhan on se oma liiketoimintasuunnitelma ja ajatus, että miten sitä juttua sitten kehittää. Mutta siinä pääsee, niin kuin, mä uskon, että pääsee nopeammin vauhtiin ja mahdollisuuksia olisi niin kuin tälläkin hetkellä tuhansia yrityksiä, missä on niin kuin omistajat on eläköitymässä ja siellä olisi niin kuin tosi hienoja mahdollisuuksia tarjolla nyt pelkästään niin kuin esimerkiksi tämän digitalisaation kanssa. Et se voi olla, että sitä yritystä on pyöritetty 40 vuotta tietyllä lailla niin kuin paperia ja kynää hyödyntää, mutta se, että nyt kun löytyisi niin kuin nuoria kavereita, jotka näkee maailman ihan
eri tavalla kuin vaikka niin kuin tämän yrityksen perustamisvuosi on käytännössä tai liiketoiminnan 79, niin maailmahan silloin yli 40 vuotta sitten on ollut aika hyvin erinäköinen, mitä se tänä päivänä on. Ja se vaatii niin kuin muutoksen, että päästään tekemään niitä muutoksia. Niin mä uskon, että siellä olisi niin kuin tosi hyviä mahdollisuuksia nyt nuorille, innokkaille, työtä pelkäämättömille tekijöille tarjolla tällä hetkellä siellä yrityskauppamarkkinassa. No niin, kiitos sulle, kun tulit mukaan ja vieraaksi tähän videolle ja mukavaa päivää. Jes, kiitos sama Benjamin.